Terve, terve Risto-retkestä. Terve. Mulla täällä tänään on meidän huippuasiakas. Joo, Ruusindaali Mikko ja vähän Ripe vieraana ja Jannen tietenkin, ketä on kamera toisella puolella. Ja tänään me tehdään lihaa, kas kummaa. Täällä meillä on tämmöset Mi Brasa pöytägrillit, eli hibachi nimeltään. Ja eikö sä Mikko näitä nyt ostanut teille? Joo, 6 pientä ja 6 isoa ja katsotaan mitä saadaan aikaan. Meillä on tulossa täällä nyt monen näköistä, niin kuin näette, tosi hyvää pintaa tulee, kaikki on tehty. Meillä on tuossa härän sisäfilettä, sitten meillä on australialaista Black Anguksen makurasfilettä ja sitten meillä on rypsiporsaan kyljissä. Niin kuin huomaat, hyvät värit sillä saa, jos unohtaa. Mä pikkusen unohdin, mutta tosi hyvän näköistä on. Ja tässä on hyvin yksinkertaista. Tässä on 3 osaa oikeastaan. Laitetaan tuonne vain tuommoinen hiiliosa, hiiliritilä ja sen päälle kuumat hiilet. Ja sitten tulee tuo paistoritilä ja aletaan hommi. Mitä jos Mikko leikkaat siitä jostakin pihvistä, niin päästään vielä maistamaan ja lopetetaan raportti tältä erää tähän. Joo, tässä on nyt sisäfilettä ja on just kokin kypsyys. Tää on kokin kypsyys kyllä tänään. Joo. Ihan ihana tommonen. Tää on ihan kyllä loistavat pehkeet on nämä. Joo. Hipaat tosta vielä jätkille pienet makuupa. Entä raaka-aineet? Minkälaista on raaka-aine? No mitäpä tällä koekeittiöllä, nää on aina parhaimpia. No niin. Makkeimmille. Ai saatana, hyvä hiilikrilli. Kiitos.